Eli moi kaikille. Täällä on Minsku pelaa ja mä teen tänään Mailtimea ja oikeesti ihanaa. Mä saan pullipin. Siis oikeesti oh my god. Noin. Ihan. Juu. Eli ja anteeksi, että mä en nyt tehnyt vähän aikaa videoita. Ja älkää please kysykö koko ajan, että milloin sulla tulee videoita. Ja mä en voi sille mitään, jos mulla on kiireitä. Mä en koko ajan voi tehdä videoita. Ja mä oon muutenkin välillä mun isällä. Niin sitten. Kiitos. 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 Jostu tossa. Joku. 1, 2, 3, 4. Sitten taas. Kiitos. Mulla on tosi paljon tilaa, kiitos tosi paljon ja ihana hyvää joulua muuten, koska joulua nyt. Ja jos ihmettelette mikä on pullip, jos teitä kiinnostaa, mä voin ehkä joskus tehdä sit videon, sit kun mulla on se. Siis pullip on sellainen nukke, mutta se ei ole lelu, jos te nyt luulette. Jos mä sanon nukke, niin se ei aina tarkoita sitä, että se on lelu. Oi kiitos, ihanat. Kiitos. Angel. Kiitti. Mulla on kai noin, mä en oo varma. En nyt ainakaan muista, mulla on ainakin noin mustina, sen mä muistan. Hehe, kiitos. Oi, kiitti, ihanat korvat. Mä en osaakaan sitä vuoden pippiä nyt ehkä varmaan vähän aikaa, kun nimittäin mä säästän siihen pullipirahaa. Ja mulla on kohta siihen tarpeeksi. Oi, kiitti. Onks tää niinku asuste? Kiitti ihan sikana. Sitten Pini 998. Se on kaveri. Liina CX. Kiitos. Mä näytin tuonne jossain vaiheessa silloin alussa. Kiitti. Ihan. Kiitos. Helle 55. Kiitti. Mä otan joululomaa. Ui kiitti. Ihana. Katoin sun Minsku pelaa videoita, ne on ihan parhaita. Kiitos kun hyväksyt kamopyynnön opalla. Tyttöystävä. Mutta aina jos on tyttöystävä, se ei tarkoita sitä, että olisi silleen niinku rakastava, vaan se voi olla myös semmoinen, niinku, tiedättekö se, hyvä kaveri tai sellainen. Siksi se haluaa olla siinä sydänruudussa. Niin on mulle niinku vähän niinku sellainen. Kiitti ihan sikana, tää on ihana. Oi, miten sä voit antaa tällaisia rareja? Mä en olisi ikinä antanut tuota hametta. En toisi siitä olisi antanut. Kiitti.
Täältä siis. Ai niin, minä menen tuonne. Creepy. Kiitos. Mä jatkaan näitä mustana. Ale loppu. Niin varmaan käyn sitten vähän aikaa muovissa. Gabriella 7. Hehe, Tervanen. Liina CX. Ei oo ihan mun ihon väriä. Mitäs? Siis tää Ainur on haksattu kuulemma, mutta mä en oikein usko, kun se vaan vaihtelee vaatteita. No joo, ei se sit. Sitten joku tyyppi niin joku vaihtaa sille vaatteita. Ihan sama. Te ehkä tajusitte, tai ette. En tiedä. Olisi kiva, jos voisit olla mun pesu. Mut et sä kai halua olla mun pesu, koska on niin ruma. Miten mun piti laittaa? Mä en muista. Kaikki laittaa mulle jotain. Miten mun kestää kirjoittaa noin kauan? Kiitti. Hei, mulla on muuten nää hiukset. Mä en edes ottanut huomioon. Hehe. Kiitti. Kiitos. Mulla on toi ton värisenä. Mutta ei mitään. Kiitti. Ihan. Kiitos. Annatte niin ihania juttuja. Kiitti. Se on muuten rare. Mä en oo varma. Ale. Ei oo edelleenkään Ale. Te tyypit. No, kiitos. Mulla on noin. No. Oi, kiitos. Ihan. Kuinka on kestänyt jo 7 minaa. Niin kauan. Nyt vähän äkkiä sitten tekemään tää video. Kiitos. Gabriella 7. Kiitos. Hehe. Please tehkö noita loukkeja, ne on niin pitkiä. Kiitos. Liina CX. Kiitos. Hei, onko tää muuten rare? Hei, toi on ehkä rare. Mä en ole varma, mutta kiitti ihan sikana. Toi antaa ihania lahjoja. Niin kuin monet muutkin on antanut. Oikeastaan kaikilla ihania lahjoja. Kiitti. Tifanini. 5. Rakkausmerkki. Hehe. Kiitti. Kiitti. Toi kai mun toikalta. En mä tiedä. Kai. Mä oon varma. Kiitos. Kiitti. Toi mun toikalta. Oi, kiitti. Nääkin on mun toikalta. Söpö ovo. Okei. Te varmaan luulette, että toi olisi mun tyyppi, koska se on tuolla levyllä. Mutta mä vannon, että se ei ole mun tyyppi. Mä en tykkää tehdä semmosia huijasjuttuja, että jos mä oon tosi vähän lahjoja, sit mä teen jonkun huijaustyypin ja huijan, että se olisi niinku antaa lahjoja sen läpypää. Niin. Mun mielestä siinä ei ole mitään järkeä. Kiitti. Ja Isefani. Toi mun toikalla, kiitos. Ja noin mustatkin oli mun toikalla. Yeah.
Oh jee, kiitti nääkin mun toikalta amppu. Jee, tääkin mun toikalta kiitos. Itse mun ääni olikin tosi outos, koko ajan pätkii. Mä tiedän miksi. Mulla on raudat. Jonka on vähän vaikea puhua. Hehe. Kiitti, nääkin mun toikalta. Juu, mulla on. Ei ole enää hirveästi toikalla. Tännesin vähän. Yeah. Mun toikalta on ihan sikan juttuja. Nää kaikki on niinku mun toikalla. Ja. No. Miksi se nyt menee? Miksi mä inhoan ottaa näitä tällaisia, kun ei aina mene. Mene nyt! No herra jestas. Mä haluan näitä nyt päälle. No niin, vihoinkin. Nää on kivat hiukset. Tai jotain mustaa päälle. Eiku, nyt mä tiedän minkä mä laitan. Mä laitan yhden asusteen. Nyt pitää rämpätä, koska ne hiukset on kaukana. Ui, ne meni. Näin. Nämä on ihanat. Juu, kiitti kun katsoit videon ja sanokaa minkälaista videota te haluatte. Mä en oikein pysty tehdä sitä joulukalenterihommaa yhden jutun takia. Joo, mut kiitti kun katsoit videon ja moi moi!